No niin. Tämä mehtori leikkaa. Ilmeisesti saurastuvat 9 kuukaudessa synnyttää. Katsotko laittaa 2 kertaa, toiset pois samalla. Eikö sä vain kylkiin mitään meidän on laittaa? Meidän. Hevi, enemmän vielä suosta pussiin. Vaan sun pussiin voi myös banaanit saada. Mennä sinne auton takki tuossa, autelin voi ottaa pois. Turvakäynnissä. Tää mekin auto yli. Koukku päälle. Kyllä. Luo. Ei kun... Laitetaan tensin tamoa. Sitten ottaa ympäri kaikkea. Ollaan pesemästä autoa. Tää on nyt suojattu. Ja tässä on muutama päivä tehty pohje. Ja... Tässä on ollut vähän pikku kiiruni näiden maalaushommien kanssa. Tässä on läjä. Niin, päätettiin, että maalataan itse tää sisusta ja mä pääsen kasailemaan. Ja tosiaan tää on suojattu nyt ja pesuvaihe vielä ja sitten oikein väri päälle. Tää lähtee nukkaan, tää on kaki. Oi p***. Menee hermo. Noo, se on ihan ok. Tää on muuten raakaa tai? Onks sun rassa lippari? Oh. Se kuuluu. Hyvä tsebaa. Tsebee. Ota hyvä tsebaa. Tää on vaan levii vähän. Noi, siitä noin. Noin. Onko vähän kebää? Mm. Tämä nyt autotallimaalausta tuulikaapissa ja... Eteisessä. Niin. Helvetin hyvä tuli. Mikä on tyytyväinen onkin olosuhteisiin, niin nähden, niin hyvä homma päästään kasailemaan. Homma toimii ja peitto heilu. Mm-hmm. Mahtuuko sinne vetää? Ehkä. Missä on takoulussa? Miskähän mulla on muuten nää? Mä oon varmaan tänään pois. Varmaan sen takia, että sä et halua kuunnella meitä ideoita. Kyllä se on, kyllä. Tänne pitäisi jäädä. Se jonkunnäköisen. Hei, kato tosta unohtaa. Joo, vedetään uusi. 18. Mitä nyt sitä leviä? Pitäis taaskin klikkaa kiviin. Klikkaa kiviin. Kipi meni. Pitää... Kuolla. Mä hyvä, että sinne kaikki tekee duuni, niin on matki, mutta Lauri sinne saa täsmälleen saman paikkaan kuin kaikki muutkin. Sitten se Mikä on hengoa?
Ei oikein viitti laitto. Kärry. Oikein, siinä on lopuksi pohjelmaa tuota. Kuulen kyllä. Selkä suorassa pohjalla. Hän. Let there be light. Enpä tiedä, jos se saa ylemmäs. Mitä nyt saa? Kyllä. Onks tossakin se neskootti? Aa. Se joo. Saihan se aika ylös joo. Onks tossa? Oh. Ei varmaan ole. Tippuu nuo valot tuohon paskaksi. Teipä taas vaan kattoo. Kato. Oho. Oho. Tämä voi olla mikkimies. Haluaa. Kunnon kolmijalkapeli. Kolmijalkapeli. Jos käy mehän tiivistää toinen. Joo, anna mennä vaan. Kuka siinä on? Tää riittää varmaan jo. Tää kerrankin vähän muotoa droppaa. Joo. Mä oon tänne Suomessa ei löydy yhtäkään näin tiivistä uunia. Mikä tässä uunilla? Tää on yks lämpöilmapuoli tuolta. Sieltä on semmonen... Defa-kappana. Kaikki roskat puolta ja lattoja puolta. Mä en tekis sille mitään enää. Luota rottia onko se käännetty. Katsotaan on renkaat koriin. Tää on niin matala nyt.
Nää ottaa vaikka kuin paljon. Niin ottaa. No niin, käännys. Nyt. Mihin sä menisit työntää? Top, nyt käännetään. Vaikka kätevä hakee laajua. Ei. Suoristaa. Ei. Ei. Ei.